Moikka ja tervetuloa. Tänään olisi vuorossa tammikuun 31.–6. helmikuuta. Mä ajattelin käyttää tätä. Ja mä ajattelin tehdä tästä tosi semmosen räiskyvän. Joka puolelle kaikkee. Kohta näette. Mä taas toi eka ja valmistellaan. Eli mä ajattelin ainakin näitä kaikkia laittaa sinne. Luultavasti nääkin, otetaan nekin siihen. Ja nää kaikki pienet. Noita mä en käytä. Siinä on nämä lukemiset ainoastaan semmosia, mitkä niinku soveltuu. Mut katsotaas toi sivu on jäädä tohon auki. Näitä mä voin käyttää. Itse asiassa käytän ainakin nää. Oho, meni päälle. Okei. Okay. Sitten mä ajattelin, oliks noissa mä käytän myös nää, missä ei ollut kultaista, mutta katsotaan käytetäänkö näitä, mä en vielä tiedä. Näitä. Mistä aloittais? Nää mä ainakin haluan kaikki käyttää, joten otetaan toi sivu irti. Aloitetaan jostakin. Jos mä otan tän tähän, näkyykö se? Joo. Aloitetaan tosta. Eli mä aion niinku laittaa näitä ihan sikin sokin tänne. Päällekkäin, mihin vaan mahtuu. Vuorotella kaikkea. Kaiken kokoisia muotoisia. Mutta katsoa kuitenkin, että on joka päivällä laatikkoa olemassa. Otetaan tästä vaikka tuo keltainen tohon. Ja tosiaan mieluiten enemmän kuin yksi laatikko, koska mä tänne kirjoitan. Aika hyvin. Tässä on toi. Tuohon. Itse asiassa saadaan toi tosta vielä pois. Mä haluan sinne meinaa vielä toisen laatikon. Tämmösen vaikka vaaleanpunaisen. Tohon.
Tuossa on nyt laatikoita, täällä on laatikoita, tänne tarvis vielä. Oliks täällä tota... Nää on hyviä. Otetaan vaikka tota... Vaikka toi. Tuohon tämmönen tonne ja katsotaan täältä tommonen lenkkari tonne. Noin. Sitten siirrytään toiselle puolelle. Toi tohon. Toi tohon. Vaikka tämmönen vihreä. Tohon. Olisiko täällä jotain? Tää teksti on tuossa alhaalla heti. Laitetaan se kohta. Taas sit vaikka toi. Toi vaikka tohon. Sitten... Aloitetaan tuolla. Noin. Otan tää. Tohon, mutta näihin pitää. Heittää vaikka tommonen vaan. Näkyy vähän sieltä alta, mutta ei se haittaa. Ja sitten vaikka tota, tommonen punainen tähti tuohon. Ei se haittaa. Laitaas tää. Tohon.
tuohon. Ja tuohon väliin täältä. Ei Paula laittaa kuin punainen. Noin. Sitten tänne voisi laittaa. No, tämä. Noin. Ja tähän. Tai itse asiassa. Laitan tänne alas keltainen. Noin. Tossa on, tässä on laatikoita, tossa on laatikoita. Hyvä. Sitten pitää katsoa. Tänne tulee laatikoita myös, mutta tähän väliin. Näitä. Be kind. Tämä on vähän erikoinen, mutta sitä ei ole mitään tuommoista, enää tuommoista pitkää. Tämä taas nyt. Tuolla. No ihan täällä. Otas toi takas. Täällä. Toi. Tohon. Nyt se on kaksi punaista, ei se haittaa, tollain vierekkäin. Sitten mä halusin tänne, kun toiselle puolellekin laitettiin tämmönen, niin mä halusin myös tänne. Vaikka toi. Toi on sama väri kuin toi, mutta ei voi mitään. Noin. Sitten sinne tarvii vielä toisen laatikon.
Noin. Joo. Ota sinne semmoinen ylös vaikka. Koiran karva jäi väliin. Noin. Ja katsotaan, mitä tää näyttää. Ainakaan en ole tämmöistä ennen tehnyt. Sivupalkki. Täällä oli niitä jotain pitkiä. Katsotaan. Oho, se oli kiirti. Vihreä, vaaleanpunainen ja punainen. Otetaan toi punainen. Noin. Mulla jäi pari tänne, niin otetaan ne vielä täältä. Juomapullo. Tää ei kyllä mihinkään sovi, mutta heitetään se. Heitetään se tohon. Mulla oli tää vielä irti, missä oli muutama. Muutama juttu. Mietin, että halutaanko olla oikein. Ekstraa, haluankohan mä näitä sinisiä? Katsotaan, jos laittaisi jotain näitä sinisiä tänne väleihin. Täyttää vähän tyhjiä aukkoja.
Onks nää liikaa? En mä tiedä. Laitetaan niitäkin vähän sinne tänne. Nyt on mietin, pitäisikö leikata kaikki ylimenevät pois. Ei. Antaa olla. Tää on ihan hyvä tässä näin. Joo. Kiitos, jos katselit tänne asti ja nähdään taas. Moikka!